Hyvää päivää. Tervetuloa tänne keskisuuren perhon väsäys corneriin. Tänään olisi tarkoitus käydä vähän läpi näitä kesän perhoja tälleen paremmuusjärjestyksessä, että saisit porukka vähän vinkkiä, että mitä täällä kannattaa uittaa, ettei ihan sokeena tarvitse tänne tulla. Pidemmittä puheitta mennään asiaan. Eli tarkoituksena olisi käydä top 5 ottiperhot nyt tänne Lapin maisemiin. Näillä itse on saanut basically kaikki kalat, mitä tässä nyt listaan, eli mennään asiaan. Sijalla 5. Yllätys, yllätys. Red tag. Tää on ehkä se kaikista silleen perinteisimmän näköinen red tagi, mitä on ehkä tuolla Googleen kun kirjoittelee, niin mutta niillä tavaroilla, mitä tässä nyt itsellä oli käytössä, niin tällä on kyllä tullut hyviä kalaa. Laitan tähän päälle kuvaa, jos tästä ei mitään saa selviä, niin kumminkin red tag, taimenta tullut, harjusta tullut. Aika tommonen perinteinen. Tässä ei välttämättä mitään hirmu yllätyksiä tuu tässä videossa, mutta toi viimeinen ainakin, niin se oli itsellä tämmönen uusi tuttavuus ja silloin kyllä kaloja tuli aika hyvin. Nihkeä kun tässä kauden lopussa vasta kekkas ton ihan ykkösperho. Sillä tuli melkein joka reissulla hyviä kalaa tolla. Joo, siitä sitten vähän enemmän videon lopumassa. 4. sija. Katsotaan tästä. Tän näköinen. Aika monen turjake, mutta valkoinen liitsi. Tässä on vähän tällaista kimalletta hanurissa, niin tää on kyllä ollut kova peli tämäkin taimenelle. Harjusta itse asiassa ihan siinä keväällä tuli paras harjus tämmöisellä valkoisella. Tää on nyt kuulapää vaihtoehto. Tää on kyllä hyvin toiminut. Nyin nää tuolta vilttiketjuboksista, kun nää on vähän käyneen näköisiä, mutta varmasti tääkin kalaa saisi, jos vaan alkaisi uittaa. Tässä oli tämmönen ei-kuulapää-versio myös. Tässä on jotain ruostetta ja sitten tässä oli tuollaista tummapunaista tossa nenässä kiinni. Tää oli myös aika jees. Semmosessa vähän matalammas, kun ei ole tuota kuulapäätä. Niin very good. Semmonen. Sija 3. Katsotaan mitä täällä on. Katsotaan tää parempi näistä. Nyt olisi pinturia tarjolla, elikkäs tän näköinen. Elikkä tämmönen kokoomusta nallepuhi. Sen näköinen. Tää toimii harjukselle kyllä tosi jees. Jotain ite en taimenta nyt saanut edes pintaperholla, mutta harjusta tuli todella jees tällä. Sitten oli basically sama, mutta tämmönen vaalea vaihtoehto myös. Napsu kyllä hyvin harjukset näihin. Tuntuu toi musta oli ehkä se noista toimivampi, mutta tohon vaaleeseenkin tuli kyllä ihan hyvin noita kaloja. Jep, se oli number 3. Sitten numero 4. Tää ei tuu kenellekään yllätyksenä, mutta. Musta liitsi. Kappas. Tää on varmaan joka listalla, joka videossa, mutta ehkä ihan syystä. Basically parhaat kalat tullut tällä ja eniten kalaa tullut tällä. Et jos jonkun perho ottaa mukaan, niin melkein tää kannattaa. Tää on niin helppo väsätäkin ja toimii kaikille kaloille missä vaan. Niin, tuo on kyllä vörtti. Tässä on tämmönen punainen kaula tällä, niin tääkin oli kyllä jees.
tykännyt vähän tehdä tällaisia pikkuvariaatioita näihin, ettei tuu tylsää tuossa sidontapenkissä. Se on aina se sama koko musta. Mutta tääkin on kyllä toimiva. Todella toimiva. Yllätys. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Yes. Eli sitten siirrytään numero 1. Tää on kova. Tän näköinen. Basically musta streameri. Tässä on vaan toi body tollanen punainen. Sit siinä on harma. Hopea kierre siinä. Ja tämmönen musta tuhero tos päällä. Tässä on ennen ollut. Lisään tähänkin kuvaan sit päälle vaikka. Niin, semmonen vihreä toi nenä tossa. Niin tää on kyllä siinä tossa elokuun alussa olisiko ollut kuten äkkäsiä väsäsin näitä. Niin tuli kyllä hito hyviä taimenta tälle. Tää ensi kesänä kyllä menee isoon uittoon. Tää oli kyllä tosi toimiva. Tuo näytän tässä eilen kävin heittelemässä. Tää on vielä vähän märkä, niin tässä ehkä näkyy vähän paremmin tuo vihreä nenä tossa. Niin tää on kyllä tosi jees. Just taimenta tullut tuolla. Hurumykke kyllä. Jo toi 1 oli kyllä, sanoisin, että jätti jäljen sydämeeni kyllä isosti. Jotain mainintoja tästä Perho-boksin sisällöstä vois heittää tähän loppuun, että kuuluu paljon tämmönen oliivistriimeri ois hyvä, mut useamman kerran on yrittänyt viskoa, mut ei vaan mitään tarttunut. Varmaan huonosta tuurista kiinnittää jostain, mutta ei oo kertaakaan napsunut. Oliivin streameriin. Tästä on muuta. Eipä muuta. Aika samanlaisia. Tämmösellä tää joku Motoneti oma tällainen pinkkiperseinen streamerikin tämäkin. Täällä jotain pikkutaimenta. Joo. Ehkä tämä leikataan tästä. No one gives a fuck. Are you sure about that? Joo. Ehkä kunnia mainita tällaiselle musta, mikä tää on, Parachute Adams, laskuvarjo Aatami, mikä lie. Tää on kyllä ollut todella jees tämäkin. Tuolla Pikkujoella tuli pikkutaimenta ja eiköhän täälläkin harjusta. Jos en väärin muista, niin harjustakin on täällä tullut, mut ei tuli ihan hirveästi heitettyä tätä, mut silloin kun heitti, niin muistaakseni tuli ihan jees kaloi tällä kyllä. Et tuokin kyllä. Melkein mikä vaan tommonen pieni musta, kun heittää siihen pintaan, niin eikä siellä jotain ala tapahtumaan. Jeppis, katsotaan onko täällä mitään muuta. Näistä larvatyyppisistä. Tuoda. Katsotaan. Tämmönen ihan vihreä mönki ja tällä tuli parit harjukset. Veikkaan, että tällaiset aika naturaalit. Mitä on helppo sitoa tällaiset önnikät pelittää varmasti. Tuolla parit harjukset tullut kyllä Joelta. Ei muuta kuin perhopenkkien ääreen ja väsäilemään ensi kauteen varautuessa. Tässä kyllä tää
kausi alkaa olla aika taputeltu, että suurin osa paikoista varmaan kiinni ja tietysti tonne Pikkujoelle voi mennä, mutta mitä tässä nyt käy, niin aika nihkeetä ollut, niin alkaa olla perhokausi hiipumaisillaan, niin duoda. Ensi kautta odotellessa. Siitä vaan perhopenkkien ääreen ja seuraavia videoita kohti. Se on morjes. Ja äitille terveisiä. Hei hei.